Iltaa. Mulla olisi nyt kaikille tubettajille muutama kysymys. Ehkä tää liittyy nyt tähän uuteen Google-juttuun. Mä haluaisin tehdä uuden tilin, tai mulla on uusi tili. Nyt siinä on semmonen juttu, että mä ymmärsin, että tän kanssa, että niin ei saisi niinku nicknamea laitettu, että se esiintyy niinku periaatteessa niinku omalla nimellä, ja mä oon yrittänyt tehdä vaikka mitä. Niin voiko joku nyt kertoa, mistä tämän oman nimen saisi vaihtua niin nicknameiksi, vai onko se ollenkaan enää edes mahdollista? Olisi niinku meidän tosi kiva tietää. Koska eihän tän omalla nimellä ei siitä minne haittaa, mutta mulla olisi niinku ihan keksitty yksi nickname, koska tää mun vanha on aika vaikea. Niin voisiko nyt joku vähän niin jeesiä kertoa, onko se mahdollista? Ja mistä se tehdään? Ei vaan tässä nyt